Pakaravenytys. Aseta nilkan ulkoreuna vastakkaisen polven yläosan päälle ristikkäin. Nosta jalka ilmaan niin, että lonkka ja polvi tulevat suoraan kulmaan. Koukista myös nilkka polvea kohti. Työnnä venytettävän jalan polvea aktiivisesti itsestäsi poispäin ja pidä noin 10 sekuntia. Tee sama toisinpäin ja toista venytystä 3-5 kertaan tai kunnes tunnet muutoksen pakaran kireydessä. Polvien loitonnukset. Aseta joustamaton vyö tai muu vastaava polvien ympärille niin, että niiden välimatka toisistaan säilyy noin nyrkin leveydessä. Jännitä polvilla ulospäin vyötä vasten 1-2 sekunnin jännityksiä, toistaen noin 10-20 kertaa 50% voimakkuudella. Tyynyn puristukset. Aseta paksu tyyny, lentopallo tai muu vastaava polvien väliin. Purista polvilla tyynyä vasten noin 50% voimakkuudella 1-2 sekuntia ja rentouta. Toista 10-20 kertaa. Pallea hengitys. Makaa lattialla, polvet koukistettuina tai nosta jalat tuolille suoraan kulmaan, jos se tuntuu paremmalta. Hengitä sisään niin, että alimpien kylkiluiden seutu keskivartalostasi laajenee ulospäin. Uloshengitys passiivisesti. Voit asettaa kätesi aluksi haluttuun paikkaan liikkeen tarkkailemiseksi. Kun oikea hengitysliike löytyy, siirrä kädet takaisin rennoiksi lattialle, kämmenet ylöspäin. Käytä noin 5-10 minuuttia hengityksen harjoitteluun ja rentoutumiseen.